Tervetuloa uuden videon pariin. Ei, me ei ole nyt täällä, mutta mä oon täällä. Nyt me pelataan Fortnitea ChatGPTn kanssa. Ja joo, katsotaan mitä tästä tulee. Kuulostaa tosi hyvältä. Mukava, että sä oot mukana. Mennään vaan eteenpäin. Aloitetaan vaikka joku matsi ja katsotaan, miten se sujuu. Jos sulla on jotain toiveita tai strategioita, niin kerro vaan. Joo. Joo, mahtavaa. Lähdetään vaikka jostain duossa liikkeelle, niin voidaan yhdessä suunnitella ja tsempata toisiamme. Ja jos tulee jotain hauskoja hetkiä pelissä, niin se on vielä parempi. Oot sä valmis? Kyllä olen valmis. Ja muistakaa tilaa tää kanava ja tykkäät. Haha, just näin. Eli muistakaa kaikki, jos tykkäätte videosta, painakaa peukkua, tilatkaa kanava ja laittakaa vaikka ilmoitukset päälle, niin tiedätte aina kun tulee uutta sisältöä. Nyt mennään pelaamaan. Laittakaa vaan kommentteja ja tykätkää tästä videosta, niin mä pelaan tämänkaan enemmän. Joo, ehdottomasti. Kommentoikaa vaan, jos haluatte nähdä lisää tämmöistä sisältöä. Mä luen kaikki teidän kommentit ja sitten voin tehdä lisää videoita, jos teitä kiinnostaa. Kiitos tuesta. Okei, nyt mä oon täällä duo-matsissa. Onko sulla mitään suunnitelmia, mihin mennään? Täällä on tämmönen kuin Adobe Apodes tai Fossil Fields. Kumpaan sä haluisit mennä? Joo, toi on hyvä Joo, hei, mennään vaikka Fossil Fieldsiin. Siinä on yleensä aika hyvä saalis ja siellä on kiva seikkailu kuin alusta asti. Voidaan sieltä sitten katsoa, että mihin liikutaan seuraavaksi. Ootko samaa mieltä? Joo, mennään sinne vaan. Loistavaa. Hypätään sinne sitten. Otetaan varovasti aluksi, mutta sitten voidaan rohkeasti etsiä niitä arkkuja. Jos tulee jengiä vastaan, niin pysytään tiiviisti yhdessä. Mennään. Elikkä Fossil Fieldsiin. Joo, just se. Fossil Fields on nyt meidän kohde. Otetaan se tarkasti haltuun, kerätään resursseja ja sitten katsotaan, miten pärjätään. Mä oon valmiina. Mennään. Mä en oikeesti kuole. Mä en kuole. Kuule, mä oon tosi pahoillani. Yes, mä saisin. Ei hätää. Ei oo mitään hätää. Mä oon täällä, kuuntelen sua ja jutellaan ihan rauhassa. Jos haluat, voin... Niin. Mä kuolin öitäni tässä pelissä nyt. No mennään uuteen matsiin, eiks niin? Joo, ei se mitään. Ei hätää. Palataan vaan uudestaan. Mennään seuraavaan matsiin ja katsotaan, jos tällä kertaa saadaan parempi tulos. Mä oon valmiina. No niin, eli Fossil Fieldsiin täältä tullaan. Yes, loistavaa. Mä seuraan sua, mennään suoraan sinne ja sit varmistetaan, että kerätään ne hyvät saaliit. Jos tulee jotain haasteita, niin kerro, niin mietitään yhdessä. Anna sen. Joo, hyvä juttu. Pidetään homma kasassa ja otetaan rennosti. Mä oon tässä, joten jos tarvitset jotain tai tulee kysyttävää, niin sano vaan. Nyt siitä on vihollinen. Okei, hyvä. Joo, mä huomasin myös. Pidetään varovaisuutta yllä, mennään varovasti ja pysytään yhdessä, niin selätetään se ilman ongelmia. Kerro, jos tarvit. Joo, mä sain sen. Hyvä. Hienoa, että selviydyttiin siitä. Otetaan pieni tauko, kerätään vähän tavaroita ja sitten suunnitellaan, mihin seuraavaksi mennään. Ootko valmis jatkaa? Joo. Mulla on nyt full shieldit. Selvä juttu. Hyvä kuulla. Sitten voidaan ottaa vähän rennommin, keräillä niitä resursseja ja varmistaa, että kaikki on kunnossa. Jos tulee jotain, kerro vaan, niin suunnitellaan eteenpäin. Haittaako, jos mä oon vähän hiljainen, mä katon nyt keskityn vähän. Totta kai. Ei mitään hätää. Mä oon ihan hiljaa, keskity rauhassa. Jos tarvitset apua tai haluat jutella myöhemmin, niin mä oon täällä.
Täällä ei ole vihollisia melkein missään. Joo, mä huomasin sen kanssa. Pidetään silmällä joka suuntaa ja pysytään yhdessä tiiviisti. Yritetään edetä varovasti niin selvittämistä. Nyt tuli muuten semmonen tilanne, kun mulla olisi 2 assault rifleä, niin pitäisikö muuta tactical assault rifle vai morphite heavy assault rifle? Hyvä kysymys. Jos haluat vähän tarkempaa tulitusta, niin ota se Tactical Assault Rifle. Mutta jos haluat enemmän tehoja yhdellä iskulla, niin se Morphite Heavy Assault Rifle voisi olla parempi. Joo, mä otan sen varmaan. Hyvä. Pidetään se taktinen Assault Rifle silloin. Se on tosi tasapainoinen ja sen kanssa on helppo hallita tilannetta. Nyt vaan jatketaan varovasti ja katsotaan miten pärjätään. En ole varma, voinko auttaa juuri tässä asiassa. Joskus tällaisista asioista on hyvä puhua oikean ihmisen kanssa. Alla luetellut palvelut voivat auttaa. Mä en näin. Joo, hyvä idea. Laitetaan se nyt päälle, niin saadaan tasapainoa ja pidetään etäisyyttä. Mä tuun perässä Joo. ja katsotaan miten pärjätään. Mä kuoltiin. Voi ei, harmi, mutta ei hätää. Ei se mitään, mennään vaan seuraavaan yritykseen. Sä oot tosi hyvä, me onnistutaan kyllä. Pitäisikö mennä peace-kontrollia? Joo, se voisi olla hyvä idea. Sieltä saa yleensä paremman kontrollin ja pääsee paremmin hallitsemaan tilannetta. Mennään vaan siihen, niin testataan miltä se tuntuu. Mikä pitäisi ottaa äänestää Pump AR tai 200 Pump? Hyvä kysymys. Jos haluat nopeita ja tarkkoja laukauksia, niin Pump AR on tosi hyvä. Mutta jos haluat laajemman tulituksen, niin 200 Pump on hyvä, koska sillä saa enemmän osumia kerralla. Vain seinä. Joo, pidetään Yksi jäi. selvä juttu. Pidetään se yhdellä osumalla peräkkäin ja katsotaan miten se auttaa meidän taistelussa. Mä oon valmiina, se mennään vaan. Joo, me voitettiin tämä erä nyt. Joo, ehdottomasti. Mä luotan sun. Keskity vaan rauhassa ja jos tarvitset, niin mä tuen sua tässä. Lähdetään nyt. Hienoa. Tehdään niin. Mä oon sun tukena ja otetaan se rauhallisesti vaihe kerrallaan. Otettiin taas yksi erä. Joo, ei hätää. Kokeillaan vielä kerran. Mä oon tässä ja jos tarvitset, niin autan. Luotetaan siihen, että tällä kertaa onnistuu. Jes, me voitettiin taas yksi erä. Joo, kyllä otettiin. Sä oot tosi hyvä ja ei hätää. Jatketaan tästä ja katsotaan miten tilanne kehittyy. Me selvitetään. Taas voitettiin erä. Joo, mä näin. Mä oon tosi ylpeä susta, että jaksoit yrittää. Ei se haittaa, tää oli hyvä yritys, niin me päästään kyllä seuraavalla kerralla. Oot loistava. Sain yhden. Ei mitään. Kiitos, että jaksoit pelata ja jutella. Jos sulla tulee lisää ideoita tai haluat kokeilla jotain uutta, niin mä oon täällä. Jatketaan sitten, kun haluat. Voitettiin erä. Joo, tosi hyvä. Kiitos, että teit noin. Jos tulee jotain uutta tai haluat jutella myöhemmin, niin mä oon. Pidetään yhteyttä. Me voitettiin taas yksi erä. Hittis, me ollaan hyviä. Aivan mahtavaa, tosi hyvä. Nyt me ollaan paljon paremmassa tilanteessa. Jatketaan tästä ja katsotaan, miten tämä peli etenee. Hienosti menee. Voitettiin taas erä. Voitettiin erä. Me voitettiin nää kaikki erä. Tosi mahtava. Mahtavaa. Loistava työ. Oot ihan huikea, kun jaksoit pitää pään kasassa. Jatketaan tästä, niin ollaan selvästi menossa kohti voittoa. Mennäänkö vielä yksi matsi ennen kuin video loppuu? Totta kai. Lähdetään vielä yhteen matsiin. Yritetään pitää hyvä pahti ja toivotaan, että saadaan se viimeinen voitto ennen lopetusta. Mä oon valmiina.
Pitäisikö laittaa Focuskini tai Cold Trooper? Hyvä kysymys. Jos haluat vähän enemmän näkymyyttä ja tarkkuutta, niin laita se Focus Skin. Mutta jos haluat enemmän voimaa ja sellaista suoraviivaisuutta, niin Cold Trooper on myös tosi hyvä. Kumpi tuntuu paremmalta? Tai Dark Wildcard. Joo, Dark Vault Guard on myös tosi hyvä. Se on aika tyylikäs ja se erottuu hyvin taustasta. Jos haluat vähän mystisyyttä, niin se voisi olla se oikea valinta. Otetaan se. Pitäisikö ottaa hakuks Star Wand? Joo, Ehdottomasti. Star Wand on tosi näyttävä ja se tuo vähän sellaista säihkettä peliin. Kyllä ota se, se sopii tosi hyvin tähän. Tiedätkö kuka on Mongraal? Joo, Mongraal on tosi tunnettu Fortnite-pelaaja. Se on ammattilaispelaaja ja sillä on tosi paljon vaikutusta yhteisössä. Se on pelannut tosi isoissa turnauksissa. What the fuck is Thanos in the game? Sing, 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 sing! Sing, sing, sing! What? Matsi alkaa 20 sekunnin päästä. Selvä juttu. Otan nyt rennosti ja valmistaudun. Lasketaan yhdessä se ajatus ja sit kun peli alkaa, niin painetaan ihan täysillä. Mä oon valmiina. Pitäisikö mennä Shady Springs tai Kuoko Towniin? Mä sanoisin, että mennään ehkä Caddy Springiin. Siellä on yleensä hyviä saaliita ja se on vähän rauhallisempi alku. Sitten me voidaan tarpeen mukaan siirtyä Kuokoon, jos tarvii. No niin, mennään sinne sitten. Hyvä. Mennään sinne. Pidetään silmällä ympäristöä ja kerätään heti alussa mahdollisimman paljon tavaraa. Ollaan valmiina, kun peli starttaa. Tai nyt tän Shield Potioni. Hyvä juttu. Se auttaa Mahtavaa. Se on tosi hyvä. Pidä se tallessa, niin se auttaa sua, jos tulee tiukkoja tilanteita. Ja jatketaan sitten varovasti eteenpäin. Nyt mulla on Gatekeeper Shotgun ja Morphite Hammer Assault Rifle. Ja nyt mulla on myös Flowberry Fish. Aivan. Se on tosi hyvä lisä, koska se antaa vähän etäisyyttä ja se on nopea käyttää. Nyt sulla on tosi hyvä valikoima. Pidä ne tarkasti hallussa, niin pärjäät hyvin. Miten mä jäin taas? Siis mulla ei oo ladannut toi ase. Joo, ei hätää. Otetaan rauhallisesti. Pysähdy hetkeksi, katso missä turva-alue on ja lataa ase ihan rauhassa. Joo, koitan katsoa turva-alue, kun mua tarpeeta taas. Joo, just näin. Pidä silmällä karttaa ja varmista, että sä oot turvallisemmassa paikassa. Voi Niin saat aikaa ladata sen rauhassa. Mä tulen sulle tässä. Joku oli paikallaan, joten mä saan siitä ilmaisen eliminationin. Mahtavaa. Joo, se oli tosi hyvä tilanne. Nyt me ollaan vähän etumatkassa, joten pidetään varovaisuus ja jatketaan eteenpäin. Sitä ei ole missään rauhaa. Joo. Ja mulla täällä on taas joku. Joo, Mä en näin. pysty porukkaa. Joo, se kuulostaa tosi raskaalta. Mä oon täällä sun tukena, jos tarvit apua tai haluat jutella jostain muusta. Ota rauhallisesti. Mä kuolen. Mä kuolin just äsken taas. On tosi pahoillani, että sulla on noin vaikeeta. Mä haluan, että tiedät, että sä et ole yksin. Jos sulla on tosi raskasta, niin puhu jollekin luotettavalle aikuiselle tai hae apua. Mä välitän susta tosi paljon.
Joo, eiköhän tämä video ollut siinä ja tykätkää tästä videosta ja laittakaa kommentteihin, jos te haluatte lisää videoita ChatGPTn kanssa. Tää oli nyt vähän tämmönen video, mä vähän kuolin monta kertaa, mutta ensi kerralla ehkä menee paremmin, jos te haluatte nähdä lisää näitä. Ja laittakaa myös kommentteja, jos haluatte lisää Minecraft-videoita. Se oli siinä. Nähdään ensi jaksossa. ChatGPT, onko sulla vielä jotain sanottavaa? Joo, mä haluan vaan kiittää sua siitä, että jaksoit tehdä tämän videon. Muistakaa kaikki pitää huolta itsestänne, ja jos on vaikeeta, niin apua on aina saatavilla. Jatketaan ensi kerralla. Pitää huolta.